Moi. Mä luin siis Aleksis Kiven 7 veljestä. Tämä on ollut todella tärkeä teos suomen kirjallisuuden historiassa. Ja joo, tämä siis kertoo 7 veljeksestä. Juhani, Tuomas, Aapo, Simeoni, Timo, Lauri, Eero tuossa ikäjärjestyksessä. Näiden veljesten persoonallisuudet on todella erilaisia, mutta Juhanin, Simeonin, Aapon ja Eeron persoonallisuudet tulee eniten ehkä esille tässä mun mielestä. Juhani on tosi auktoriteettinen, tai siis hän on vähän niin kuin isähahmo, joka siis korvaa heidän isänsä minun mielestäni, koska siis näiden veljesten isä on kuollut todella näiden veljesten nuoruudessa. Hän kuoli karhun kanssa tappelussa, ja heidät on siis kasvattanut heidän äitinsä ja hänen enonsa. Ja tämän takia näitä veljiä voisi ehkä kuvailla hulttioina yksinkertaisesti, että he temppuilevat ja härnäävät ja varastelevat kananmunia ja muuta. Että he ovat tosi kurittomia tämän aikana. Ja Juhani, niin kuin sanoin, on tosi auktoriteettinen, hän on aika ärhäkkä. Näiden veljesten, näillä on ihan selkeä hierarkia. Ja yleensä se on yleensä tasa-arvoinen, mutta todella usein Juhani on tämä niin kuin johtaja. Että nämä veljekset tekee usein sillä lailla, jos tulee riita, että hei, sovitaanpa nyt säännöt, kun ollaan tässä pahassa situaatiossa. Mitä jos Juhani olisi tämä päällikkö, ja jos häntä vastaan sitten, hän keksii säännöt, ja jos hänen sääntöjänsä rikkoo, niin sitten heitetään ulos niin yksinkertaisesti. Eli hän on tosi auktoriteettinen hahmo. Aapo on aika lailla järjen ääni tämän koko aikana. Se on hänen ideansa, että veljesten täytyy oppia lukemaan, ja se on lopussa hänen ideansa, että heidän tulee parantaa tätä impivaaraa, joka on heidän tämmöinen uusi kotinsa, jonne he muuttaa. Mä tulen siihen ihan kohta. Simeoni on tosi uskonnollinen hahmo. Hän koko ajan puhuu siitä, että he ovat syntisiä ja että heidän pitäisi parantua, ja Jumala ei hyväksyisi tätä. Eero on siis tämän ryhmän nuorin. Se näkyy hänen käytöksessä sillä tavalla, että hän on siis pienin, ja koska hän on nuori, niin hän jotenkin koittaa, musta tuntuu, että se näkyy se, että hän koittaa laittaa itteensä sinne keskelle, koska hän koko ajan härnää muita veljeksiään, mutta kuitenkin tykkää tosi paljon Juhanista, että Juhanin ja hänen välillänsä on tosi tämmöinen charmikas tämmöinen suhde, että he ovat tosi vahvasti samalla tiivillä koko ajan, mutta kuitenkin härnävät heitä toisiaan tosi paljon. Nämä on siis, niin kuin sanoin, kirjan alussa ainakin tosi hulttioita, mutta kun tämä kirja sitten jatkuu, niin nämä pojat menee aika lailla tällä lailla ylösalaisin, että he haluavat oppia, sitten he luovuttavat. He haluavat rakentaa uuden saunan, mutta sitten heidät pitää laittaa jalkapuuhun, niin ne muuttaa pois Impivaaraan ja vuokraa pois tämän heidän Jukolansa, joka on siis tämä heidän kylänsä, talonsa, jossa asuvat. He tosiaan muuttavat, yksi tärkeä juonekohta on just se, että he muuttavat sinne Impivaaraan, koska heitä uhataan laittaa jalkapuuhun, ja siellä he sitten periaatteessa rakentavat ihan uuden elämän, että he siellä saavat kokea kaikki elämän nämä todella tärkeät kokemukset ja myös tämän todella tärkeän alkoholin opetuksen, joka siis he alkavat tekemään omaa alkoholiansa, ja sitten myöhemmin, kun Simeoni ja Eero tulevat Turusta ja ovat myyneet kaikki rahansa saadakseen alkoholia, niin sen jälkeen alkaa tämä poikien oikea että mitä me ollaan tehty. Tämä on ihan kauheata. Meidän pitää parantua. Me ollaan parempi kuin tämä. Ja se on itse asiassa tämä juoni, että veliksistä tulee hulttiosta hyviä yhteiskuntalaisia. Ja tätä auttaa tosi paljon tämä niiden veljesten välinen rakkaus, joka tässä on todella vahvana teemana. Nämä veljekset siis, ne riitelee tosi paljon, ja justiinsa kun Simeoni ja Eero tulee Turusta, niin ne melkein hakkaa toisensa, ja Simeoni pakenee metsään päiviksi, ja ne huolestuu tosi paljon, ja sitten kun ne tulee takaisin, niin ne haalailee, itkee, ja tosi vahva suhde, tosi vahva pito näiden veljesten välillä. Tosiaan lopussa nämä veljekset palaa tuonne Jukolaan. Ne on tehnyt Impivaarasta hienon kartanon ja talon ja pellot ja kaikki. Ja sitten he palaa Jukolaan parantamaan sitä ja kyyneleet silmissä palaavat sinne. Ja pitävät kaikille, joita he on härnännyt sitten, niin he pitävät niille juhlan, että anteeksi kun ollaan oltu niin pahoja. Ja sitten he pyytää myös toukalaisia naisia heidän emänniksi. Ja sitten ihan lopussa siis Aleksis Kivi puhuu siitä, että nämä veljekset
heidän elämästään, että Juhani asui Jukolassa kuolemanpäiviinsä asti. Hänellä oli vaimo ja 2 lasta ja hän oli onnellinen, joka mun mielestä, mä oon kuullut, että toisille se on ollut todella tylsä loppu. Mun mielestä se oli tosi tärkeä, että koska tämän kirjan aikana huomaa justiinsa, että nämä muuttuu tosi paljon nämä veljekset, niin sitten on ihan tärkeää tietää, että ne sitten lopussa on muuttunut paremmaksi ja pysyy parempana. Mä tykkäsin siitä. Ja mä suosittelisin sitä kaikille, jotka tykkää Suomen historiasta ja kulttuurista varsinkin, koska sillä on ollut tosi suuri vaikutus Suomen kulttuuriin. Että joo.